Se on mun mielestä paras juttu tässä hanskassa, että kun se on sun kädessä kiinni. Tää on vähän niinku sun oma käsi. Et miettii joku viulu tai kitara, mikä on sun ulkopuolella. Niin se kynnys semmoiseen leikkimiseen voi olla ehkä vähän korkea. Nice! Santur! Nice! Kokeillaan jotain muuta. Mulla on täällä erilaisia taustoja, minkä päälle, jos sulla ei vaikka ole musahanskaa ja sä käytät musamattoa, niin on kiva, että sulla on joku, minkä päälle sä voit niillä rummuilla jammailla. Pentatoninen asteikko, pikkasen on helppo jammailla. Tämä hanska toimii silleen, että tämän saa ihan suoraan vaikka tietokoneeseen kiinni, jos sulla on joku musasofta siinä. Tai tässä tapauksessa nämä soundit tulee täältä iPadilta. Mulla on täällä sellainen pieni softa, mitä käytetään, että jos haluaa modifioida, että mitä mikäkin nappi tekee, tai muuttaa sävellajia. Tai mulla on täällä yksi nappi, missä kun mä painan sen pohjaa, niin siinä on täällä pitch bendi. Tai sitten mä voin painaa siitä ja äänittää. Se onnistuu myös, että jos mä haluan tehdä itse omia looppeja lennosta tähän hanskaan. Että se ottaa tuosta iPadin tai sen laitteen mikistä sen äänen. Että se on aika simppeli käyttää. Kiitoksia. Kiitos mielenkiinnosta.